Mitä sun autossa on? Se on. Ai tossa vai? Juu. Mä otin musiikkileveen mukaan sitten, voidaan kuunnella yölintua ensimmäisenä. Suolta on pian romuauto. Miten kaikki on rumuja? En mä tiedä. Ei kai ne ole. Kai ne kaikki ajelmia, kun ne tulee oikein vanhoiksi. Niin vanhoiksi. Niin, jotain 30-vuotiaaksi autot. Niin kuin ei semmoiseksi varmaan pitkä aikaa kuin se Seatti, se Pikkumati. Pikkumati autossa on kovin pohjennut. Juu, sä nyt ostat jo sen, niin saat kunnon auto. Ja sitten se Raijakin sanoo, että se maksaa sit 2000 € tai jotain. Ne, ei oo raha semmoseen. Niin kuin ei sitä koko ajan voi semmosia jostain. Ei kyllä tääkin autossa sopi paremmin.